makuuhuoneeseen, mätti sängystä kaikki makuuvaatteet ja pani pojalle herneen. Sitten hän otti 20 aluspatjaa, latoi ne herneen päälle ja pani vielä aluspatjojen päälle 20 untuvapatjaa. Tässä vuoteessa tuli prinsessa nukkua yönsä. Aamulla häneltä kysyttiin, kuinka hän oli nukkunut. Voi voi, niin kauhean huonosti, sanoi prinsessa. Tuskin olen koko yönä ummistanut silmiäni. Jumala ties, mitä sängyssä olikaan. Jotakin kovaa allani oli. Sen vain tiedän. Koko ruumiini on sinelmiä täynnä. Tämä on aivan kauheaa. Johan sen toki ymmärsi, että hän oli todellinen prinsessa, koska hän 20 aluspatjan ja 20 untuvapatjan alta oli huomannut herneen. Niin herkkä ihoinen saattoi olla ainoastaan todellinen prinsessa. Prinssi otti hänet nyt vaimokseen, sillä tiesi hän saavansa todellisen prinsessan. Mutta herne vietiin museoon, ja siellä se on tänäkin päivänä, jollei joku ole vienyt sitä. Sen pituinen se. Aika hauska satu. Mä muistan pienenä, kun mulle luettiin toi, ja mä olin silleen, että miten kukaan voi tuntea sitä hernettä. Aika lyhyt tää vaan oli. Mulla olisi lukea jonkun toisen, joka olisi vähän samanmittainen. Nämä on aika pitkiä nämä muut. Tässä on aika lyhyt.